Иди. Так, Курлук-то, ну что, пасть. Vähän vielä tuota tällä tästä ei
Isso.
vetää tuohon olovohon pystyputki johonkin tuota. Niin hirviä, kun se on tuossa noin lähellä, niin kaikki sauhut on silmillä. Leijoo tuonne ihan kaikkia pultteja tuota. Tää on vielä kahtella, jos mä löytäisin tähän säiliön kiinnitykseen pultteja. Mutta ne pitäis nyt linjata nuo, tuo moottori ja sain nuo koplingit vastakkain. Sitä pitää suunnitella, minkälaista telinettä tuohon tekee. Tässä seuraavana. Tänne pistää tämän silleen kiinnittäen säiliö tässä, että letkut ja putket ja kuvannut ensi viikolla satteita. Ei sitten mene vettä tuonne väärin paikkoihin. Tietysti siinä mielin kahtua, ettei ne kovin ole eesä, kun tuota moottoria siirtää. Mutta ei kai siinä. Kaasuvivustoa varmaan joutuu vähän uusiksi tekemään kaasia. Semmosia juttuja. Täältä koitaan ottaa, aina ottaa välikuvaa tästä. Niin. Kai siinä. Tarvita kahteleen pultteja. Jodiin. Päivitystä vähän tässä tuota niin. Tuommosia turannu ja värkännyt tuommosia moottorin korvakkeita tuonne toiselle puolelle kanssa ja tuota. Tässä nyt koittaa siirtää tuota moottoria takapäin, että no kytkinkappaleet yltäisi toisiinsa ja saisi ne linjattua. Ja tuota niin, ruveta ottaa tuo moottori tuosta eestäkin nuo kiinnikepultit irti ja hiopin nokkaa ja ruveta tälläämään niitä nyt kohakkaan, kun sai hiksattua nuo tellinkejä vähän tuonne. Niin. Tämä monesko kerta lienee, kun tähän moottoria mulkataan ja laitetaan tuommosia tuota niin viritteitä tässä. Tälleen näin niinku päivitettynä. Niin. On vähän semmonen työ, että tähän ei oikein hirviästi tämän kameran kanssa pystyn värkätä tälläillä. Niin. Siinä minä rupean irrottaa tuo moottori ja siirtähän tuohon lähemmäs. Nuo saisi nuo koplingit toisiinsa. Semmonen pikku päivitys tähän.